tuleeko se odota sitä? Mennäänkö huoneeseen? Se on ihan tässä lähellä. Tuossa on stickersi. En minä. Tässä on halpoja teepaita. Samoja paitoja. Soi siitä. I saw somebody who...
Täällä on sitten reppuja. Pikkusia kato kettureppuja. Also same price, I give you that, this one. This one also? Also I give you same price. You want high one now? Tuossa oli se jumbokauppa, mutta se täällä on se. Tässä se on. Big size. Set. 3XXL. Oh yeah, shirt, right? Yesterday. Yes. Oh, can you show me? Yeah, size. Yes, yes. Do you have this kind color? No. What color? Only this. 2XL for you, 3XL. I have already tried 2XL is small. No, not same size, every shop is there. This size is different, every shop not same. And to try? No, what color do you have? Täällä. Hello, some t-shirts, color t-shirts. כן, אחי, בשביל המשק יש לך להיום יום, אתה מבין? תעתיקה. Täällä on isompi koko. Tää voi olla nummilla kanssa. Ei tuo. Tadika. Hello. Missä on jäätävää? Tuolla on tommosia vaatteita. Tuossa on 3XL. 300. On se nunnulle vaan. Ei, no. Mennään mua kusettaa ihan hirveä. Mitä? Kato mitä kivoja teepaitoja tässä on. Five boxing. Tissiliive on siinä. Tässä olisi muuten aika kiva shorts. Jos se ei ole, niin jos sä haluat, niin voi mennä. Ei me tänään mennä, mutta joku kalli. Täältä. Ei tarvitse. Yeah.
Joo. Tullaan uudestaan, mä haluan vessaa. Tuollakin on, kato, tuolla on jotain mekkoja naisille. Joo, mä... Joo, mennään sinne. No missä vitussa se? Onko se täällä? Korttikauppa. Tämmösiä ihmeharrastelijoita täällä on. Katso. Niin. Täällä Jimmy Wongin tatuointistudio. Eipä oikein. Minä eikö se ole hirveän näköisiä tatuointeja? Pissattaa hirveästi. Eikö? Ei sun pitää löytää. Se, täällä on niin hirveästi kauppoja. Haisee hyvälle. Niin on, no, täällä on feikkejä kaikkia kyllä. Toi on toi Central. Niin. Tää on minulle. Tää on minulle ja Milenalle. Mennään neloseen nyt tätä. Joo, mennään sit tuonne. Sä et halunnut mennä tuonne Motsimotsiin. Haluatko sinne mennä vai neloseen? Nelonen vaan tuonne. Ani tonne noin. Tule! Ei mökötä enää. Ei niin, joo, mä katsoin sen hienon verkkoa, mä en muista. Kato, kuinka kivoja stickersia. Onko aine? Meillä on. Kato. Kato. เราได้คัดสรรสินค้าดีไซน์สวย
Cadê? Tämmönen olisi kiva, hyvä lentokoneessa. Onko kallis? Ei. 139. On halapa kuin porkkana. Täällä on reppuja, mutta varmaan huonoja. Siinä on vasarahai. Sotaukkoja. Mun pitää mennä vessaan. Missä se on? En minä tiedä. ก็เที่ยวกระเป๋าเอ็มบีเอเฟรนด์ที่ตัวแทนครับ
Mihin sä menet? Hissi. Täällä on puhelimen kuoria sitten, jos haluat. No. Mitä löytyy? Ei oo mulle mitään. Mitä siellä on? En mä halua mitään. Okei, mamma. Missä se on nyt to? Se sun paikkas.
Yes. €6. Kato tuota pieniä puhelimia tuolla. Onko toi puhelin? Kato tuo. Tämä on puhelin. Hello, how are you? This real mobile, yes. Yes, real phone. Real Nokia, yes. You can put on the two SIM cards. Oh, yes, yes. Okay. Very small. Yeah, two SIM. Jos ei sitä löydy, niin sitten me mennään syömään. Täällä on varmaan varastetut puhelimet, mitä turisteilta varastetaan, niin ne myy sitten. Yes. Yes. Hei, täällä on tämmönen halpa marketti. Voisi katsoa tää. Amazing market. €200 vaan. Onpa halpoja shortseja täällä. Ah, joo, mennään katsomaan.
Täällä on parkkusortsuja. Halpoja parkkusortsuja. Finlandia. England? Yes. Oh, wow. Nice place, sir. Yes. Have a look, sir. No, I don't. Oh. I like this. New inside this? No, it's fake. Good quality? Yes. No. Fake? Come. Yes, I know this. You touch? Yes, already. Good already. Quality? Yes. Not cheap quality, sir. Yes, it's like this. No, not like this, yes, sir. Right. This is the good quality, 100% cotton. Oh, yes. You can see. Yes, I know. Not like this, there is the China made. Yes, this is so bad. It's a cheap one, sir. Mikä? Tää on iso. Setti vain 500. Niin. Tämä iso. Voi olla. En tiedä. Tämä iso. Ei nunnulle tunnu. Ei tunnu. No, me mennään Milena tonne noin. Mikä tämä on? Tämä voi ottaa valokuvia tuolla. Mikä tämä on?
Joo. No niin. Joo, saa olla. Mä menen istuun johon. Täytyy käydä vessassa taas. Niin tämän jälkeen mennään jo. Tää on eri putko. Mennään nyt sinne ruokapaikkaan. No. Ylös. Kutoseen vaan. Tuo on tuo. No ei ollut naisia. Oi vittu kun korkea. Katoppas tonne. Thank you.
Onko vähän massiiviset kengät? Et oo käynyt täällä. Sä et oo käynyt täällä. Täällä on ruokaakin. พวกอะไรอ่ะพวกการนอน
Täällä on huonompi. Thank you.